No moi. Nyt vähän tämmöistä vähän tärkeämpää asiaa. Nimittäin nyt kun tätä työttömyyttä on ollut ja sitten pitäisi hakea näitä työpaikkoja, niin tämä on väärä taktiikka. Ette saa jäädä kotiin pyörimään, pyörittämään peukaloita tai pyörimään niin kuin ympärä. Ei, se ei palvele ketään. Mun kokemuksen mukaan niin se on oikeasti aika... Siis mähän kävin semmoisen tien, että 2013-2016 niin mä olin työtön. Koska luulin, että ovikelloa soitetaan ja toinen haketaan töihin. Se on väärä kuva. Ei kukaan hae sua töihin. No, saattaa olla joskus onnenkantamoinen, että... Entinen työnantaja tai joku muu soittaa, että hei, tuu töihin, meillä on vajausta. Mutta se on utopiaa, se on myytti, joka harvoin voi tapahtua kohdallesi. Nyt olen tehnyt vähän silleen, että olen ottanut laajan skaalan erilaisia asioita ja juossu Tampereelle, Turkuun, Helsinkiin, vaan sen takia sen, ja siihen toivossa, että joku sanoisi, hei, me tarvitaan just tuommoista miestä kuin sinä, tuu töihin meille. Eli tässä tilanteessa pitää olla valmis joustamaan periaatteesta ja lähteä ulos ovesta, nimittäin Ei kukaan tule tänne niin kuin, omaan kotikaupunkiin, riippuen siitä, asutko pienessä tai isossa kaupungissa. Ei, sun on mentävä työnantajalle näyttäytymään ja sanomaan, että hei, mä haluan teille töihin, eikä toisinpäin. Nyt mä oon käynyt 2 kuukauden sisällä 7 työhaastattelussa. Hurja tahti, mutta... Mä oon mennyt vaan sillä periaatteella, että työt ensin ja sitten loput elämästä mukana. Ja se on ollut aikamoinen kokemus. Nähnyt erilaisia käytäntöjä, erilaisia haastattelutilanteita. Ja mä toivon edelleen, että joskus ja jossain onnistaisi. Oli se sitten... omassa kotikaupungissa tai naapurikaupungissa tai isossa Helsingissä, Turussa, Tampereella, ihan missä vaan. Mutta eikö se pääasia on se, niin kuin siinä siellä toisessa päässä, siinä työtön työnhakija, että me löydettäisiin töitä ja päästäisiin töihin. Se, että mä jouduin tämmöiseen tilanteeseen, niin se on aikamoinen... kauniit ja rohkeat saippuakohtaus, eli saippuadraamakohtaus. En sano nimiä, mutta entinen työpaikka haki 2 kertaa. Molemmilla kerralla valittiin oppisopimuslainen. Ja mulle sanottiin hei. Ja kaiken kukkuraksi mulle maksettiin jopa vielä väärää palkkaa. Olisi pitänyt saada palkka A, niin sainkin palkka B, joka on niin kuin 100 € alhaisempi kuin se palkka A, minkä mun olisi pitänyt saada. Ja sitten oli niin sanotusti tämmöistä ketjutus, 16 kappaletta määräaikaissopimusta. Kuvitelkaa, määräaikaissopimusta, ei vakituista, vaan määräaikais. 16 kappaletta, niin kuin ding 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 ding. Aina kuukausi kerralla. No, mua sumutettiin vain sen takia, koska mä olin iloinen siitä, että mulla oli töitä. Mä en ole edes ajatellut tämmöistä. Rakennettiin kulissit, kerrottiin tarina ja vedettiin matto jalkojen alta. Nyt mä pyrin vakituisiin. Ja mä toivon, että myöskin siinä siellä, joka katsoo tätä... videota sinä työtön työnhakija haet myöskin vakituisiin, koska
ei se yhteiskunta työttömällä pyöri. Ja sitten se älä jää kotiin pyörittämään pöykällä, vaan hae erilaisia paikkoja. Ole mieli avoin ja se voi johtaa sut erilaisiin tilanteisiin, niin kuin minä. Mieli oli avoin, valitsin paikan sieltä, paikan täältä ja mä oon ollut jo 7 työhaastattelussa. Toivon, että se riittäisi, mutta voi olla, että ensi kuussa tulee jo työhaastattelu numero 8. Ei voi tietää. Mutta mä aion mennä niin moneen työhaastatteluun, kunnes mä saan mun tavoitteeni täytettyä, eli pääsen takaisin työrintamalle. Ja mä toivon, että sinäkin siellä ruudun toisella puolella haet töitä. Ja sun täytyy olla valmis siihen, että jos niitä ei löydy omasta kotikaupungista, niin ole valmis muuttamaan töiden perässä paikkakunnalle. Koska minäkin aion tehdä niin, niin toivottavasti myöskin sinä.